No niin, eli viime kesänä kannettiin selässä ja se nyt vielä onnistui, kun oli 2 työntekijää istutuksilla, mutta nyt kun ruppelemaan 5, niin onneksi tuli pakollinen hankinta viime vuoden puolella. Tässä investointi tuli tehtyä ja tämmönen kampe, ja nyt ollaan sitten kehitetty tätä taimenkuljetusta. Nyt on 3. keikka, minkä on viemässä, ja tässä on tuo kärri. Tämä on prototyyppi ja lainakärri, niin ei pysty tekemään mieleistä itselleen, että nyt testissä tänä keväänä, ja jos tätä nyt tullaan käyttämään enemmän, niin pitää varmaan ostaa samanlainen itselle ja tehdä aika isot muutokset siihen, että lainakärreihin kun ei oikein pysty tekemään. Mutta tonnin maksaa, niin ei kehto huvikseen osto, kun pystyy lainoamaan. Pitää vähän vuokroa vaikka maksaa tuosta. Mutta tällä saadaan 82 laatikkoa kerralla tällä yhdistelmällä työmaalle. Eilen vein 80, eli 2 laatikkoa vaille, ja en puottanut kärriä siellä työmaalla ollenkaan pois. Ei ollut hyvä. Tuo kärrissä on ongelmia, kun siinä on liian pienet renkaat ja sitä myöten maavara liian pieni. Sitten on nuo poikittaispalakit tuolla alla. Ne tökkii kanttoon tuossa nuo. Sitten tökkii nämä kanttoon, nämä telin nämä teliosat tökkii ja nämä tökkii, ja tosiaan kun maavara on liian pieni, niin ei ole hyvä. Mutta jos tähän laittaisi auton renkaat, levikkeet sille, että on mönkien levyinen, se ei saa olla leveämpi valitettavasti. Sekin tuli koettua tuossa. Tämä lava saapi olla pikkusen leveämpi, mutta se onkin just, ei se ole kuin pari senttiä korkea. Siihen kun tehtäisiin vähän muutoksia, niin minä uskaltaisin tämä ottaa vaikka seuraavalle lenkille matkaa. Veisin nuo kaikki kerralla tuosta, mutta ajellaan nyt harjoitellaan tämän mönkien käyttöä, kun ei ole mullekaan tuttavuus tähän taimen ajoon. Tää nyt vaan harjoitella ja tälleen perjantai ottaa pikkusen lunkimmin, kun 2-3 päivää tuli tuossa niin yli 12 tunnin työpäiviä, niin vähän tymmässä. Ja poika on matkassa. Joutuu kyllä nyt auttoon, minä en ota tuonne matkaan, kun on tämä pesimäaika ja muutenkaan on lupa irtoillaan koiria pitää siellä toisten mailla. Niin. Mutta tämmönen perjantai ja kelit on mitä mainioin työhommi näissä hommissa varsin. Niin, ja lämmintä rupeaa olemaan. Saisi kyllä lämmetä lisää, että ei paleltaisi. Nyt nipin teepaita päällä tarkennaa tässä kun pikkusen tullut hiki, kun jumppaa noiden laatikoiden kanssa ja ajeloo, niin siinä, mutta sitten kun tälle on varsin niin somettamassa, niin teepaita päällä saattaa tulla vähän viluetta. Mutta näillä mennään perjantaihin, ja hyvät viikonloput kaikille, ja Panu toivottaa kanssa. Vai mitä, Panu? Ei kiinnosta.